Vääksyn konepiste on täysin uudistunut niin sisältä kuin ulkoakin. Talo täynnä avajaistarjouksia. Uudessa näyttelyhallissamme nyt läpi vuoden 10 erilaisia veneitä. Tervetuloa avajaisiin nyt viikonloppuna. Vääksyn konepiste on täysin uudistunut niin sisältä kuin ulkoakin. Talo täynnä avajaistarjouksia. Uudessa näyttelyhallissamme nyt läpi vuoden 10 erilaisia veneitä. Tervetuloa avajaisiin nyt viikonloppuna. Vääksyn konepiste on täysin uudistunut niin sisältä kuin ulkoakin. Uudessa näyttelyhallissamme nyt läpi vuoden 10 erilaisia veneitä. Kaikki huippumerkit yhdestä paikasta. Me palvelemme sinua. Tervetuloa. Vääksyn konepiste on täysin uudistunut niin sisältä kuin ulkoakin. Uudessa näyttelyhallissamme nyt läpi vuoden 10 erilaisia veneitä. Kaikki huippumerkit yhdestä paikasta. Me palvelemme sinua. Tervetuloa.